Olen Enar ja työskentelen mobiilidevaajana Mehiläisellä. Päivittäisessä työssä työskentelen mobiilidevaajana eli iOS- ja Android-kehitystä. Pääasiassa kehitän oma Mehiläisen appia. Mehiläiselle työskentely on tosi itsenäistä ja vapaata. Työssä pidän mukavista työkavereista, hyvästä ilmapiiristä ja aina pääsee tekemään uutta. Parasta Mehiläisessä on, että vaikka on iso talo kyseessä, niin on kuitenkin tällä kehityspuolella aika startup-henkistä menoa. Mehiläisellä devaajana pääset kehittämään tuotetta, joka on oikeasti käytössä isolla määrällä ihmisiä ja auttaa heidän jokapäiväisessä arjessa. Jos haluat tulla tekemään modernia teknologiaa rennossa ympäristössä, niin Mehiläinen on varmasti oikea paikka ja voin suositella.